Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden FIFA 21 Foodraft-videon pariin. Tänään me ollaan täällä Foodraftin parissa ja tosiaan tää tulee olemaan suoraa jatkoa tuohon edelliseen Foodraft-videoon. Eli tosiaan edellisessä Foodraft-videossa me tehtiin Snipuksin kanssa yhteinen draft-tiimi ja tällainen siitä sitten tuli. Ja voi sanoa, että mun mielestä tää näyttää aika kovalta. Tää näyttää aika kovalta, eli mä vähän esittelen teille tätä draft-tiimiä, tosiaan vähän sitä, että mitä mä valitsin, mitä Snipuks valitsi. Jos ette ole sitä ekaa osaa nähneet, niin kannattaa se käydä ehkä tsekkaamassa, ja niin sen jälkeen katsoa tämä. Eli täällä on maalissa, tässä on niinku tää avauskokoonpano. Maalissa meillä on Liverpoolin maalivahti Alisson, sitten toppareina meillä on Thiago Silva, Fernandinho ja Marquinhos, sitten täältä löytyy Fred, Pep Guardiola, Bruno Fernandes tossa Camin paikalla, sitten meillä on Tyson vasempana laitana, oikeana laitana meiltä löytyy Bernardo Silva ja kärjestä Cristiano Ronaldo ja Zlatan Slatu Ibrahimovic. Ja tosiaan Zlatan Ibrahimovic oli sellainen, että nuutti veljeni Snipuks vaati, että se pitää olla avauksessa. Eli me periaatteessa voitais vaikka laittaa niin kuin Werner toho ja edelleen chemistry olisi 100. Ja noinkin se olisi edelleen 100. Mutta Nuutti vaatimalla vaati sitä, että Ibra tulee olemaan siellä kärjessä. Ainakin tässä ekassa matsissa, joten pidetään se nyt siellä. Vaihtopenkillä meillä tosiaan on Rodri, Ferran Torres, Alex Telles, Draxler, De Bruyne, Messi ja Werner. Eli samassa tiimissä on muun muassa Messi, Ronaldo, Ibra, myöskin yksi ikoni Pep Guardiola, niin kyllä tästä niin kuin, me ei voida mokata tällä draftilla. No totta kai voidaan, mutta joka tapauksessa, niin kuin sanottu, Ibra, se oli niinku ainoa Nuutin vaatimus, että se on pakko olla niinku siellä avauksessa, sen on pakko olla. Mua vähän kuumottaa toi 5-8 pace. Mun on pakko sanoa, se sille vähän kuumottaa, mutta toki täytyy muistaa, että Ibralla on 90 shooting, että siinä se vähän kompensoi sitä. Mutta hei, pidemmittä puheitta, kai me voidaan mennä meidän päivän ensimmäiseen Foodraft-matsiin ja toivotaan, että se ei ole tämän päivän viimeinen. Toivotaan, että me päästään siitä jatkoon, mutta tästä haetaan vastustajaa. No niin, ja sieltä varmaan tulee siinä, näette skuadi meitä vastaan. Sillä on muun muassa Daniel James, Chaha, Bruno Fernandes, Rashford. Sitten meiltä sieltä löytyy Gattuso, Thomas Partey, Robertson, Gomez ja muita en ehtinyt katsomaan. Siellä oli vasemmalla laidalla toi portugalilainen Wolverhamptonin pelaaja. Mä en nyt jostain syystä muista sen nimeä. Me ei varmaan tehdä mitään vaihtoja tähän alkuun, vaan tehdään sitten viimeistään puoli. Okei, no vastustaja laittaa paussin. Meillä tietysti me voitais vaikka laittaa, Messi Tysonin tilalle tai sitten jotain muuta vaihtoja, mutta ei tehdä vielä mitään. Annetaan mennä tällä ja sitten ensimmäisellä puoliajalla sitten otetaan jotain mahtavia vaihtoja ja katsotaan, että mitä me sitten saadaan aikaan. Vähän kehnosti alkaa matsi, en tiedä ootteko huomanneet, netti näyttäisi hieman lagailevan ja se on aina ikävä homma, koska se tekee tästä pelaamisesta välillä todella vaikeeta. No nyt se näyttäisi vähän rauhoittuvan. Ja näin ollen me pääsemme sieltä rollelle pistään uudestaan, mitä me kehitellään. Pistään tohon Bernardo Silvais siinä. Veto me saadaan, mutta se saadaan blokattua heti alkajaisiksi, eikä me siitä saada mitään sen parempaa enää aikaan. Come on, sit palloa pois! Loistava liuku siihen, näin estettiin. Todennäköisesti aikas varmalta näyttävä maali, mutta nyt mokataan, mutta yli menee. Kato, Ibra! Ibralla ei kyllä, nopeutta ei oo, mutta päästäänkö käyttämään hänen vetotaitojaan? Ei päästä. Pistää nyt keskitystä, siellä on Ibra, joten, se oli kyllä köyhä keskitys, pakko sanoa. Pistää nyt tohon lähelle. Ja nyt keskelle. Ja siihen Ibra! Saa puskun, mutta se hieman valitettavasti menee vähän ohi. 35 minuuttia pelattu. Ja vastustaja... Heti kun mä rupesin puhumaan, niin vastustaja saa maalin. Tää nyt on mennyt kyllä onnettomasti. Ja nyt ois vetopaikka!
siinä olisi ollut paikka tehdä se 1-1 tasoitus juuri ennen ensimmäisen puolen loppumista, mutta saadaan vielä uusi mahdollisuus. Saadaanko jotain kenties aikaan? Ibralle vaan keskitystä. Tulee rollelle. Vähän menee ohi. Siinä oli hyvät paikat tehdä se tasoitus. Tässä näette statsit. Meillä vähän enemmän vetoja. Tosiaan vastustajalla oli kyllä hyviä paikkoja tehdä maali. Mä otan nyt Ibran puhtaasti pois. Me laitetaan Wernerin timppa tilalle. Messi tulee kans kehiin. Mihin mä laittaisin Messin? Siis mulle tää taktiikka on todella huono. Ensinnäkin kolme topparia. Mä oon aivan onneton puolustaan kolmella topparilla. De Bruyne mä pistän Bruno Fernandesin tilalle. Onko jotain muuta, mitä me tehtäis vaihtoja? Messi ehkä tuodaan vähän ylöspäin jossain vaiheessa. Niinku vähän ylemmäs. Ei! Se ei tallentanut niitä vaihtoja. Vai tallensiko? Tallensi. Mä ajattelin, että ei voi olla. Mut kuitenkin, eka puolella oli vähän semmoista söhellystä, voisko näin sanoa. Tosiaan Ibra tuolla kärjessä, se ei ehkä ollut ihan mun mieleen. Tosiaan se oli se snipuksin vaatimus, joten se oli pakko sinne laittaa. Ja toi kolme topparia, niin kuin mä äsken sanoin, se on mulle iso, niin mä oon muutenkin todella onneton puolustaan tässä Fifassa. Vielä niin kuin kolmella topparilla, niin se on ollut tässä pelissä kyllä aivan mahdotonta. Se on ollut todella vaikeeta. Ja tietysti se, että okei, nyt tulee ihan hirveästi selitystä, mutta mä nyt yritän tässä ihan riennosti niin sanotusti puhua tässä samalla. Tämä peli pätkii todella paljon, koska netti ei tällä hetkellä ole parhaimmillaan. Se on tietysti yksi erittäin iso miinuskohta. Mutta samalla kun mä pölisin, vastustaja meinasi tehdä jo toisen maalin, joten se tarkoittaa sitä, että nyt on siis ehkä keskityttävä vähän enemmän tähän peliin. Come on, sieltä, Messi, nyt on tehtävä! Ja nyt me myös se tehdään. 1-1 tasoitus, mutta niin kuin näette, tää netti lakaa niin paljon. Mä en tiedä, mikä siinä nyt on. Ärsyttää oikein, todella niin kuin hankala tavallaan pelata. Ronaldo, pistä Werner, Werner siitä vetoo vaan, ja Werner pistää 2-1. Vaikka netti ei toimikka, se ei tarkoita sitä, että se estäisi Timpa Werneriä, eli Timo, te Timpa Werner. Loistavaa, sit vaan pallo heti pois, ja uutta hyökkäystä, uutta putkea vaan, näin ollen tullaan Guardiola tuo rollelle, ja Werner on jälleen, Werner tulee jälleen. Riittääkö nopeus? No riittäähän se, pistään tohon rolle, siinä, siitä vaan vetoo. Ai. Nyt se saa kyllä estettyä ja toiseen päähän mennään. Hei! Miten? Mun on pakko kysyä, että miten? Siis tosta näki kilometrin päähän, että se on syöttämässä tonne. Mä otin mun puolustajalla just sen ja se vaan juoksi mun puolustajan läpi käytännössä. Se juoksi sen läpi vaan ja otti pallon ja teki maalin. Aivan käsittämätöntä. No, ei auta itku markkinoilla, kun niin. Mä en tiedä mitä tosta rollesta puuttuu jotain tässä Fifassa. No ensinnäkään, että se ei ole enää läheskään niin nopea kuin muissa Fifoissa. Mutta en tiedä. Jotenkin mun on vaikea hallita sitä. Voitte pistää omat kommentit, että miten teillä on Cristiano Ronaldo tässä FIFA-pelissä toiminut, että onko ollut hyvä vai onko se ollut tavallaan. Mun mielestä se ei ole niin hyvä kuin ennen, tai joskus se on ollut enemmän OP ehkä. 88 minuuttia pelattu, jos me nyt tästä tehtäis maali, me vältyttäis jatkoajalta. Ai, nyt mä mokasin kyllä pahasti. Mulla on vähän pelaajia puolustuksessa ja hyökkäyksessä on pelaajia, mutta ne on täysin väärillä paikoilla. Eli tää on niinku mun tavallaan näkökulmasta yks. Hei! No vältytään ainakin silti jatkoajalta, jos ei muuta positiivista. Ei mut siis oikeesti! Näittekö? Mun puolustajat oli kuin jotain pahveja. Tässä on mun puolustaja. Tässä on vastustaja hyökkää. Se vaan meni siitä läpi. Kahdessa maalissa. Nyt oli kyllä aika farsi.
Pakko sanoa. 464 FIFA, ei mitään, miksi mä sen sanoin? Nyt oli kyllä farssi. Farssien farssi. Virhe numero 1. Ibra kärjessä. Virhe numero 2. Huono netti. Virhe numero 3. 3 puolustajaa. Se oli ehkä se isoin virhe. Ja virhe numero 4. Mun puolustajat oli pahveja. Käydään nyt avaamassa nämä paketit, saadaan jotain muutakin tähän videoon kuin pelkkää valitus. Toki näistäkään ei, no joo. HP-paketti, en mä sieltä usko, että sieltä mitään tulee. Joo, pois vaan. Sitten meillä on siellä 2 5 tonnin pakettia, eli 2 gold packia. Eihän sitä tiedä, vaikka niistä jotain tulisi. Tästä eka gold packi, mut nyt oli kyllä, ei jatkoon toi matsi. Hei! Sieltähän tulee taulut. Se on Newcastle maalivahti, se on 83 Dubravka. Ei huono 5 tonnin paketti. Ei missään nimessä huono 5 tonnin paketti. Tää oli oikeastaan ihan jopa, mä en tiedä myyks tää mit. Kyllä tää voi jotain. Verrataan hintaa ja se siitä sitten. Musta tuntuu, että tässä Fifassa mikään pelaaja ei myy yhtään mitään. No saatiin sentään tonni coins, ja se on tietysti ihan näennäisesti positiivinen asia. Sitten toinen gold packi lähtee tästä. Anna tulla jotain. Hei, sieltäkin. No nyt ei tule lippuja, mutta se on Dumfries. Eli 2 rare-pelaajaa kuitenkin. Se ei ole mikään huono gold packista. Se ei ole niin kuin niin huono saldo, mitä voisi olla. Joo, ehkä nää nyt niinku päästi, tai antoi meidän vähän niinku rauhoittua, tai me päästiin näin pois tosta huonosta pelistä. Se meni huonosti, ja muutenkin se on vähän silleen, jos mä teen draftin videolla, niin pitää mun sit kans pelata samassa. Että oli ehkä vähän silleen, mutta tosiaan, ei mitään, jos tykkäsitte tästä videosta, oli vähän suolainen mun, mä myönnän, oli vähän suolainen. Mutta lisää drafteja joka tapauksessa tulossa, joten kannattaa pysyä kanavalla. Ja myöskin sellaisia videoita, missä me nimenomaan tehdään se food drafti, koska sehän on draftien suola. Mutta näemme uudessa videossa, nyt se on mun puolesta moi.